Hello everyone, Pizza the Bast Wash here and let's get right to the nudes. Noniin, moro taas kaikille sunnuntaiksi täällä. Tänään me pelottaisi vähän jotain erilaista. Tai no en mä nyt tiedä onko se mitenkään erilaista. Mutta silti pelataan vähän Skywarsissa ja Pärinäcraftissa. Missäs muuallakaan, anteeksi. Noniin, jotenka alkaa nyt todella korvaaliin. Noin, tarkkaan valittu, pidä hauskaa. Ammutaan tosta joku alastäkkiä. Ja ainakin yritetään. Ja sun jo, Pertti PvP. Good luck all, okei. Yritetään. Kaikkea mitä pystyy. Kyllä se vähän on vetää tästä heti alusta. Sitten. Ainakaan. Mä en muista mitkä chainit siitä tuli mukana, niin otetaan silti. Ei tota. Noin. Okei, kyllä mä mistä jotain hyötyä. Hotbaria kustomoidaan tästä äkkiä vähän se. Wow. Toi tohon. Tuo tuohon ja toi tohon ja... Oh baby, a triple! Oh yeah! On ihan ok hotbari. Mä en halua kyllä kuolla tätä matsia, kun mä menin käyttämään mun rahatkin tähän matsiin. Perlaa, mä en kyllä. If you're feeling suicidal, you've come to the right place. Cause I wanna fucking kill myself as well. Fuck you, I Kyllä hate varmaan all häviä of tämän you. matsin, mutta pitää katsoa vähän mitä tulee kamaa. Sorry mates, I can't do this shit anymore. Ta-da!